No niin, äänin pikku hunajahännät. Otan pitkästä aikaa teille pelivideoja. Tämmönen ihan uusi tuttavuus, uusi peli nimeltä Caravanners. Tää on ihan uusi peli, tää on 5 päivää sitten tullut ulos. Eli tää julkaistiin 31.10. Tää on 5.11. kun me pelaan tätä. Tähän on itse asiassa pari päivitystä jo tullut, mikä on ihan hyväkin, koska tää on vielä ihan saatanan buginen, kun tää on 5 päivää sitten julkaistu. Mutta ei mitään, tänne on paljon tulos kaikkea. Eli vapaassa maailmassa oleva co-op karavaanisimulaattori ystävien kanssa. Voi ostaa ja rakentaa unelmiensa matkailuautoja, säheltää menemään vapaassa maailmassa ja soittaa skepaa ja perseelle kavereiden kanssa. Mitä nyt yleensä tien päällä karavaanielämässä tehdään? You tell me. Ei mitään, lähdetään katsomaan. Tää on aika uusi, eli tää on hyvin buginen vielä, minkä tulette kohta huomaamaan. Ja on tosissaan siis co-op-peli. Eli ei oo siis vapaata tämmöstä niinku join lobbia, vaan tässä pitää ihan kutsua kaverit. Mut eiköhän lähetä vähän katsomaan. Me on tätä pari ekaa päivää pelailin, mutta tää oli kyllä erittäin buginen ja todennäköisesti kohdataan bugea vieläkin ja menu sekoilee. Mutta katsotaan. Tässä on vähän ollut hankalaa se, että kun halvin varsinainen matkailuauto maksaa 15 tonnia ja tässä ei ihan helpolla saa rahaa, että jos käy kalastamassa, niin kaloista saa 25 dollaria kappale ja näin. Ei ole kyllä mitään nopeita tämä rahan tekeminen. Pitäisi katsoa joku parempi keino tehdä rahaa. As you can see, niin vaihdetaan otetaan vähän pienemmälle ja eihän me tällaista haluta pistää kunnon gangsta-räppiä perkele. Hahmoille tuo kiinni, niin nyt pitäis vähän kattoo sitä, että on 2 tonnia rahaa, mihin me haluun mennä. Ei muista yhtään miten minulla meni tää seivaus, onko minulla miten paljon ruokaa tää? 11. On käväs kusella. Ei pöntölle asti sinne vaan. Tosi mies. Viime seivis me kusi tän marjoihin. Katsotaan Se varmaan tässä vaiheessa ei vielä hirveesti oo tehtäviä mitä me voi tehdä. Me voisin ottaa kansallispuistoa myydä roskia tai käydä kalastamassa, mutta ei kyllä paljon tienaa. Itse kalastamassa voisi kyllä käydä, se on paljon helpompaa hommaa. Nyt tää kaveri on muuten, tää on aivan armoton, soittaa skepaa. Kitaralla painaa kuin Jimi Hendrix. Ai minulla on reputation pisteet miinuksella, nyt mä vittu vetän ylinopeussakkoja tällä. Mä onnessa. 100 rajoitus. Nähän meikä mene 100. Ei tää paskakasetti kulje ton peräkärry. Tää eikö jos peräkärry kanssa kulje? No just menee 100.
Nää ei kyllä kauheat kaahareita on nää. FPC-auto. Hetkinen, mihin tää menee? Tässä ei muuten. Eikö se mene tonne isolle tielle muuten? Joo, kyllä. Valtatielle pääsee vissiin tästä. Aha, mitä hittoa? Ai hyi, meikän laatikkolle. Mikäs halvattu paikka tää? Eiköhän mitään havaita. Tänne ei kyllä vissiin ihan kuulunut vielä mennä. Tuo rekka pois eestä. Oi, törmästä se meikä perävaunu. Nyt on minkä värinen auto jolla. Voi mennäänkö tästä isolle? Tästä mennään vissiin isolle tielle, joo. Käännyin vähän väärästä paikasta. Mutta mihin me nyt haluu mennä? Se onkin sitä asia erikseen. Ovi ei tätä. No niin, uusi pelin täällä ei kauheasti ole vielä tekemistä. Tää nyt on melkein ihan vaan. Ei ole oikein vielä vaan mitään tehdä. No niin, nyt on kunnon mustan miehen musiikki. Huoltoasia pitäis käydä tankilla, ei tarvii vielä. Voi helvetti, no niin. Reputation pointsia -1000. Ei saatana. Me ei huomannut yhtään, että siellä on posliini kytiksessä. Tätä on rektohyttyä. Tässä meillä oli muuten käskeä. No niin, noilla muuten vois tienata. Hitto, pitäis muuten melkein ottaa tähänkin noita jossain kohtaa. Mutta ei vielä. Tää käydään vähän elämässä karvaralliin kattoo mitä täältä löytyy. Tän kovempi. Oi! Se oli tolkaista, turhaan me täällä jarruttaa. Helvetin poliisi. Aha, kerkisepäs jarruttaa.
tuolla oli? Mä en tiedä semmoista nimiä nyt vielä haluais mennä. Pitäisikö se käydä huoltoasema? Pitää tätä. Vähän vittu vastaan tulette kaista. Oi oi oi! Tulikohan hiukka liian luja? Pikkusen varmaan. Täällä on joku Lamborghini tullut tänne. Eiku Ferrari? Ei nyt kyllä tarvittaa mitään. Welcome. How are you doing today? Joo, en nyt siitä. En tiedä kenen Ferrari. Meillä on sorkkaradallista. Enää millään Ferrarilla tulla, häh? No on kova Ferrari. Mitä me turhaa tänne huoltoasemalle tuli, niin eikö tullut Porschelle? Tarvitsi tankata, ei tarvitse vielä tankata. No, menee nyt teistä. Kohta päästään tuohon Venisen keskustaan. Venisesti. No jos tuonne kyllä kääntyy tonne. No joo. No ei valoistakaan mitään hyötyä tällä kelillä. Toimiiks näissä? Toimii. Tossa oli vesi ja se... Sitä kattoo vähän. Tähän myön niitä kalojakin. Sit jos ja kun minulla on niitä. Tässä on tää watershop, joo. Paljonko se maksaa tommoista pönikistä?
No vähän auttaa nuo valot, ei ne kyllä paljon. Se vielä tässä vaiheessa tässä pelissä, kun tää on niin usein, ei oo paljon mitä pystyy edes tekemään. Ne on ajanut tätä ympäri vaan ihan vitusti sen takia, koska tää kartta ei ole interaktiivinen. Ei näytä yhtään missä me menen tai näin. Niin pitää vaan opetella tätä paikkaa sen verran ulkoa. Suunnilleen pystyy katkoon missä menee. Se on niinku paperikartta, se ei oo interaktiivinen, et se ei näytä mitään semmoista markkeria, missä mie menen eikä liiku eikä mitään. No niin. Ei se mitään haittaa, räpsin vaan sakkoja, kun en oo tallentanut. Kun me avaa seivinen, niin me en oo saanut niitä kuitenkaan. Oi, vähän tullaan lintas. Vittu miten hienoa, ihan kuin Pöntisen Jaska. Eli James Bond. Mä lähet meni tuota tolppaa, mutta ei se mitään. Syödä pitää näköjään. Taas pakettia. Ohoi. Tää on kovaa, tätä me sanoin. Vittu tää äijä pistää nimittäin Skepal. Aivan himo. Saadaan paranoida. Tää on vaikka tuo. Äijä pikkasen pistää vittu. Akustisella kitaralla. Tähän rokkaamaan. Mä ois voinut tietysti myös roskat, jos mulla nyt ois ollut niitä. Voiks tätä siivota? Ei, tätä aloittaa ei voi siivota. Tuolla ei oo kyllä vittu Arizona luki, tuolla ei oo kyllä mitään muuta kuin vittu pelkkää preeria. Mä käyn äkkiä kaupassa kusella. Vittu, eikä oo kuule True Caravaanari, katoppa tätä. Siinä on siulle vittu, pestäähän tiskiä vähän. Oho. Nice. Jätänpä itse asiassa takaspäin. Oho, tärkeä lähteä tänne. Kato, jonkun verran syönyt tää auto ja bensaakin. Katsotaan tätä samalla. Vittu pois edestä siitä.
Tämmöllä ruosteinen pikku paska. Täällä on muuten helvetti siisti kämppä täällä äijällä. Voisin muuten näyttää, mä metin ohi siitä. Lähdetään sitten käymään kämpälle vähän. Ei ollutkaan poliisi, tuonne sininen auto. Se olikin Honda Prelude tuolla parkissa. Tuolla posliin. Ne onneksi tuolla toisella puolella. Venisen City. No, tää asuu siinä vähän ennen Venisen Cityä tää kaveri. Nää on nyt nää biisit kuunneltu jo. Vaihtaa kanavaa. Mitäs täältä tulee? Tää on tämmöstä lampaan selittelymusiikkia. Kaaritsa. Ja True kanava kuuntelee kunnon gangsterräppiä. Eiks täältä tuu mitään muuta? No tää nyt on ihan jees. Tää on sama mitä tää äijä soittaa Skepallakin. Läppää vittu tää soittaa paremmin ite Skepalla kun se on radiossa. Pitääks mennä näin kauas, missä se on se kämppä? Ajoin näköjään. Tuoko se siinä jarrutat, saatana? Siellä menee teidän temutilaukset. Hyvä kun on ne tankkerit on. Kato, posliini ite. Ei vittu mitään. Täällä oli rockikanavakin, mitäs sieltä tulee? No niin, kohta ollaan perillä. Tää asuu tästä sillan jälkeen tää. Hei. Ja tossa on muuten flag paikka. No niin hyvä tietää. Tästä ihan tuosta. Kattokaa vittu miten siisti mesta, hei. On hieno. Täältä voi vetää siikaa. Siikahan se siellä ja 2 kilo kuha. Kuha on varaani. Ai niin kun mä otin vanhan seivin, mullahan jo muuten onkee tässä. Ei se haittaa. Ei siinä ole mitään järkeäkään, se maksaa tonnen. Vittu, laiturilta kustaa. Vissiin meni tonne päästä tankkerista enää. No oikeesti ihan no, ja jumi. Oikeesti ihan siisti kämppä. Täällä on tämmönen niin sanottu olohuone ja keittiö ja ihan perkelee siisti terassi. Vittu, kunnon rillaukset täällä.
On hienoa. Eihän ole kämppää, että kukaan helvetti sitä mihinkään karavaanarin elämään haluaa, mutta... Joo, tässä ei tosissaan vielä ei ole paljon mitä voi tehdä, että on hyvin alkutekijöissään tää peli. Mä otin vähän pelivideoa näitä, minkälainen tää on, niin palataan astialle myöhemmin, kunhan tää tulee vähän sisältöä. Tässä ei nyt oikein voi tehdä mitään muuta kuin kalastaa kalaa ja siivota puistoa ja siitä roskia myydä niinku recycle eli kierrätyskeskukseen tai sitten kalaajalle kalaa. Ja niilläkään ei tiedä paljon mitään, tuolla on lehmiä. Tää on silleen interaktiivinen, mutta on niin uusi, että ei ole vielä oikein paljon tekemistä, niin pitää ottaa myöhemmistä vielä enemmän videoa.